sitoumuksensa puolesta menehtyneiden muistoa kunnioittaen ATJ Lohjan osasto, Lohjan demarit ja Vasemmistoliiton Lohjan osasto. Hyvät toverit, on ymmärrettävä historiaa, vain siten voimme rakentaa tulevaisuutta. Tässä haudassa lepäävät aatteeseensa uskoneet, kansalaissodassa henkensä menettäneet. Tämä päivä 106 vuotta sitten oli ratkaiseva päivä sodan loppumiseen ja punaisten häviämiseen. Punaisten länsiarmeija antautuu Lahden seuduille. Mikä sai veli veljeään ase kädessään tappamaan toisiaan? Nälkä, sorto, epätoivo, suuri eriarvoisuus. Vuoden 1917 talouspolitiikka laittoi joukkovoimat liikkeelle Suomessa ja laukaisi kansalaissodan. Tämä päivä tänään on myös päivä, jolloin maailmalla käytävien sotien uutisointi on osa arkeamme. Sodat ja aseelliset selkkaukset ovat valtapolitiikkaa ja niiden uhrit ovat yhä useammin viattomia siviilejä. Hyvät toverit, Suomi on toisen maailmansodan jälkeen panostanut sosiaalisen turvallisuuden rakentamiseen ja pyrkinyt vuosikymmeniä lisäämään hyvinvointia kaikkiin yhteiskuntaluokkiin, kaikille, että ketään ei jätettäisi. Tästä kiitos edellisille sukupolville. Maailma muuttuu, mutta kuinka paljon meidän pitää uhrata talouden alttarille? Kuilu rikkaiden ja köyhien välillä vain levenee, ja kuinka syväksi tämä kuilu voi tulla? Julma oikeistopolitiikka ajaa kansaa eriarvoisuuteen, se murtaa työelämää ja sopimusyhteiskuntaa, työntekijän oikeuksia poljetaan julmasti. Se iskee myös kovimmin eläkeläisiin, työttömiin, opiskelijoihin. Kaikki toimet kohdistuu heihin jo kaikista heikoimmassa asemassa oleviin. Ja pelottavat ideologiat nostavat yhä enenevissä määrin päätään. Nyt jos koskaan me tarvitsemme vahvaa yhtenäistä vasemmistoa. Me tarvitsemme yhtenäistä Euroopan unionia, joka luo turvaa antaen kivijalkaa. Kaikki pyrkimykset irtaantua kansainvälisistä sopimuksista eivät lupaa hyvää myöskään demokratialle. Kun Suomessa työväki järjestäytyy, me emme tarvitse armeijaa paikalle, mutta me tarvitsemme yhteisen vahvan rintaman, ammattiyhdistysliikkeen rakentavan voiman. Sen saavutukset ovat tänä päivänä kiistattomia, ja nyt ne murennetaan pala palalta. Emme saa unohtaa kaltaisiamme aktiiveja ympäri maailmaa. Siellä, missä tänä päivänä ihmisarvo ei ole minkään arvoinen, missä diktatuuri vaientaa sinut lopullisesti. Arvoisa juhlaväki, maailma tarvitsee rauhantekijöitä. Maailma tarvitsee meitä. Me emme ole yksin täällä. Me vasemmistossa teemme yhtenäistä, vahvaa työtä tasa-arvoisemman, oikeudenmukaisemman yhteiskunnan puolesta. Sen me olemme velkaa heille, jotka menettivät henkensä aatteen puolesta.